mutta kyllä täällä hyvin väkeä tänäänkin on. Ja Mastokangas, että tämä on muuten kiva pallo ja tolpassakin käy, mutta siellä on kuitenkin, siellä on lippu pystyssä ja tilanne on paitsi jo. Tikkanen, Moreno jatkaa hyvin Rohasille, joka nyt on murtautumassa jopa sinne boksiin saakka. Rohas takaviistossa, Moreno ottaa haltuun, vähän on heikko haltuun otto, mutta pääsee ampumaan. Ja kulmapotku tästä SJK:lle tulee, nyt nähtiin myös vieraalta oikein mainio. Mainio hyökkäys, missä Jaime Morenon kotitappiota. Tekisi samalla siinä sitten Veikkausliigan historiaa tai sivuaisi. Ennätyksiä kuuluu, nyt tulee hyvän näköinen tilanne SJK:lta. Kemppaiselta mainio pallo on kyllä upeasti tullut Kemppainen sisään nyt. Tosissaan toisella jaksolla sitten Hakan kannattaja ei ollutkaan enää ollenkaan. Ja nyt ei tänään näytä olevan myöskään. Nyt on Hakan paikka, Mastokangas vaan uudelleen. Ihan samaa kohta kolmannen kerran samaan blokkiin. Lähtee tysyttämään koko ajan. SJK puolustus, muuri pysyy paikallaan ja ottaa ne mustelmat, mitä tarvitsee pelastaakseen oman maalin. Downwoodi upeasti pelaa Kemppaiselle. Kemppainen täräyttää, mutta sivuverkon puolelle. Upeasti Kemppainen taas nousee oikealta. Haka on ollut tuolla laidan kanssa nyt tänään ja aika lailla hätää kärsimässä. Rodgers palauttaa Freeberille. Mastokangas, Freeber uudelleen mahuuta nyt, pyytää palloa. Ei sitä saa, vaan sinne haetaan Saro Kostasia, joka voittaakin. Kamppailussa Kemppaisen, mutta pusku menee yli. Siinä on Hakan ensimmäinen laukaus, kun Jekme heittää. Ja nyt se vielä putoaa aika sopivasti Downwoodille, joka potkaisee vähän ohi pallosta. Saa kuitenkin nyt uudestaan Radetskilta saumaan. Keskitys tulee! Ja Nieltä tulee puolesta Murilo paikka ja Hakala jatkaa näitä. Super save jää. Ihan mieletön torjunta. Mahuta, hienos tulee Mastokangas, tätä johtaa! Mastokangas uudelta laukaus! Ja siellä ylänurkassa pölisee! Ja teetään kenttä herää ihan eri lailla henkiin! Mastokangas on ollut ehdottomasti Hakan pirtein. Peipponen koko iltapäivän. Ja nyt saa myös palkintonsa siitä kaikesta kovasta työstä tänään. Oi kauniisti SJK rakentelee, Kemppainen keskittää. Streng ja Hakala ryöstää taas. Strengiltä vahva pusku. Mutta niin on myös saatu Hakalan torjunta. Laine, Purme, ui miten hienosti pelaa ykkösellä Leskanoli, joka puolestaan pelaa Mastokankalle. Mastokankas virittelee taas! Ja etuillä nurkasta se karkaa yli. Mutta tehtaakentällä on uusi lellikki. Ja se on kyllä Elias Mastokangas. Mitä tahansa hän täällä tällä hetkellä tekee, niin yleisö viihtyy ja antaa aplodeja ihan syystä. Tänne enää haasta. Syöttö takaviistoon ja Musa Kanian ihan laukaisu etäisyykselle, mutta vielä pelaa kuitenkin Freeberille. Musa Kanian jää pelattavaksi, nyt tulee keskitys! Rodgers on täysin yksin, mutta osuu tolppaan! Mitä ihmettä siellä sitten jatkopallossa maissa potkaisee kokonaan pallosta, mutta lippu on pystyssä. Oliko Rodgerson jo paitsi, jossa se vähän siltä haisi? Mutta nyt on SJK:lla tilanne ja sieltä Annolla vielä kätä keskelle ja laukaus lähtee. Laine vielä tilanne elää.
Mutta lopulta Haka purkaa katsomon puolelle. Nyt on Äsikolla hyvä hönkkä. Varmastikin ottelun ihan viimeisimpiä keskityksiä tulee tässä. Mutta Streng ei pysty tähän pomppaamaan. Auvinen pukkaa sen pois ja Monukka puhaltaa pilliinsä. Haka voittaa 1-0. Atu Hakala varma kauden toinen nolla peli. Mihin paikkaan tämä Hakala pystyy pistämään aivan mielettömän suorituksen? Ja on tämän ottelun paras pelaaja Elias Mastokankaan kanssa.